Kaikki tässä salissa varmasti muistavat sadun Hannusta ja Kertusta. Paha äitipuoli karkoitti sisarukset metsään, toivoen, että he eivät koskaan palaisi takaisin kotiin. Mutta neuvokkaat, rohkeat lapset eivät menettäneet toivoaan, vaan selvisivät monien koettelemusten kautta takaisin kotiin. Perhetilanne oli tuolloin muuttunut. Dominoiva äitipuoli oli kuollut ja lasten isä sai rakastamansa lapset luokseen. Ei ainoastaan köyhyys ja puute, vaan äidin sydämettömyys, tunteettomuus ja välinpitämättömyys oli lasten karkoituksen taustalla. Kuvitellaanpa vielä sadulle onnellinen loppu. Isä pyysi anteeksi lapsilta, ja lapset antoivat anteeksi. Ja niin he elivät onnellisina elämänsä loppuun saakka. Tänään kuunnellaan sanoja anteeksi ja kiitos. Ehkä vaikeimpia sanoja ääneen lausuttavaksi. Anteeksi pyytäminen on askel siihen, että historia tunnustetaan. Katsotaan menneisyyttä silmiin. Anteeksi antaminen voi olla pitkä matka. Se tarvitsee aikaa. Anteeksi antaminen ei ole vääryyksien unohtamista. Vääryydet tuleekin muistaa, jotta voimme niistä oppia, etteivät ne enää toistuisi. Kiitos. Tänään on myös kiitoksen päivä. Kiitämme tutkimukseen osallistuneita ja olemme kiitollisia siitä, että saamme olla tänään täällä Finlandia-talossa lapsen oikeuksien päivänä yhdessä. Kiitollisia siitä, että sinä kaikesta huolimatta, kaikesta kokemastasi huolimatta, olet säilyttänyt oman arvon tunteesi. Omalla tarinallasi autat muita. Tervetuloa. Minulla on muutama käytännön asia vielä teille, joka pyydettiin sanomaan, joka on varmasti tuiki tärkeätä, että vaikka tilaisuudessa kuvataan, kuvaus tehdään niin, ettei ketään yleisön joukosta voida tunnistaa, että voitte rauhassa keskittyä tilaisuuteen. Ja koskettavat lapsikuvat täällä taustalla on ottanut Niina Vehmaa, ja hänellä on itsellään sijaishuollon tausta. Niina haaveili saavansa nämä kuvat näyttelyksi lähikirjastoonsa, mutta nyt ne ovat täällä. Tervetuloa. Ensimmäiseksi meille esittää musiikkinumeron Mikko Harju. Hän on laulaja ja lauluntekijä. Ja kappaleen nimi on Sinun tarina. Ole hyvä, Mikko. Meillä kaikilla on oma tarina. Se tarina on ainutlaatuinen. Anta tarinaa, mahtuu tämä maailma. Meistä jokaisesta oma. Helposti vois kirjoittaa. Aika kuitenkaan ei siihen multa riittäis, vaan silti uskon jotain samaa. On meissä kaikissa rikkana tai lupiköyhänä. Ainoa laatuinen on sinun tarinasi.
kultaan aikaan. Köyhyyttä ja sotaan. Mä tahtoisin vain auttaa, meistä jokainen voi muuttaa pienen palan maailmaa, hymyillä ja muita auttaa. Rakkautta ja karikkana tai ruti köyhänä, yhdessä tai yksinäisenä, on ongelmattoissa onneen. Töissä tai työttömänä, raippia tai viinan vankina, ainutlaatuinen on sinun tarina. Rikkaana tai ruti köyhänä, yhdessä tai yksinäisenä, on ongelmattoissa onnea. Töissä tai työttömänä, raippina tai viinan vankina, ainutlaatuinen on sinun tarina. Sinun tarina. Sinun tarina. Seuraavaksi meille puhuu Tampereen yliopiston historian professori Pirjo Markkola. Lastensuojelun sijaishuollon epäonnistumisista 1900-luvun Suomessa ja puheessa lyhyesti esitellään lastensuojelun menneisyysselvitystä. Ole hyvä, Pirjo. Herra ministeri. Arvoisat kuulijat, bästa och hörare. Lastensuojelun tehtävänä on suojella lapsia. Lastensuojelun sijaishuollon tehtävänä on tarjota turvallinen kasvuympäristö niille lapsille, jotka eivät voi jostain syystä varttua omien vanhempiensa kodissa. Me kaikki tiedämme, että tässä ei aina ole onnistuttu. Joskus tässä tavoitteessa on epäonnistuttu todella pahasti. Ruotsalainen kirjailija Ellen Key nimesi 1900-luvun lasten vuosisadaksi. Hän teki sen etukäteen siinä toivossa, että 1900-luvusta tulisi lapsille hyvä vuosisata. Siinä toivossa, että lasten asema ja elämä muuttuisivat uudella vuosisadalla paremmiksi. Monilta osin tämä tavoite saavutettiin. Viime vuosisadalla, 1900-luvulla, voitettiin monta lapsille hengenvaarallista sairautta, lapsiperheiden köyhyys väheni, lapset pääsivät kouluun ja pienten lasten mahdollisuus varttua terveiksi, nuoriksi ja aikuisiksi lisääntyi. Vielä 1900-luvun alussa joka seitsemäs lapsi kuoli ensimmäisellä ikävuodellaan ja vasta 1950-luvun jälkeen pienen lapsen kuolema on muuttunut harvinaiseksi tapahtumaksi. Lasten vuosisata toi mukanaan pyrkimyksen kehittää lastensuojelua. Vanhasta vaivaishoidosta ja sen huutolaisjärjestelmästä haluttiin eroon. Suomessa vuoden 1936 lastensuojelulaki sisälsi hyviä periaatteita lasten kasvatuksesta ja hyvinvoinnista. Sen mukaan yhteiskunnan oli puututtava asiaan, jos lapsella ei ollut turvallista kasvuympäristöä tai hänen kasvatuksensa laiminlyötiin. Valtion tehtävänä oli ohjata ja valvoa kuntien toimintaa ja kuntien lastensuojelua. Monille lapsille onnistuttiin järjestämään paremmat olosuhteet, mutta valitettavan monen lapsen kohdalla tässä epäonnistuttiin. Lastensuojelun periaatteita ei paikallisella tasolla joko pystytty noudattamaan tai niitä ei jostain syystä haluttu noudattaa. Vuoden 1936 lastensuojelulaki oli voimassa lähes 50 vuotta, eli aina vuoteen 1983 asti.
On arvioitu, että tänä aikana olisi ollut sijoitettuna noin 150 000 lasta. Ja tässä luvussa eivät ole mukana kasvattilapset, jotka vanhemmat olivat itse antaneet kasvatiksi toisiin perheisiin. Kodin ulkopuolella varttui siis hyvin suuri joukko suomalaisia lapsia ja nuoria. Lastensuojelun sijaishuollon piiriin päätyivät alkuaikoina erityisesti aviottomat lapset ja orpolapset, varsinkin äitinsä menettäneet lapset. Toinen suuri ryhmä oli köyhien perheiden lapset. Jos vanhemmat eivät pystyneet hankkimaan lapsilleen ruokaa ja vaatteita, vaihtoehdoksi jäi lapsen antaminen kasvattiperheeseen tai muuhun sijaishuoltoon. Myös vanhempien omat ongelmat, erityisesti päihteet ja mielenterveys, vaikuttivat siihen, että lapsia sijoitettiin kodin ulkopuolelle sijaisperheisiin ja lastenkoteihin. Joskus lapsen omassa toiminnassa nähtiin ongelmia, joiden seurauksena heidät lähetettiin lastenkotiin tai koulukotiin, eli kasvatuslaitokseen, joka oli koulukodista aiemmin käytetty nimitys. Huono käytös saattoi joskus olla varsin pientä, esimerkiksi poissaoloa koulusta. Lastensuojelu sijoitti valtaosan lapsista yksityisiin perheisiin. 1960-luvulle asti perheisiin sijoitettiin vuositasolla noin kolminkertainen määrä lapsia laitoksiin verrattuna. Näissä luvuissa ovat mukana vanhempien vapaaehtoisesti kasvatiksi antamat lapset. Heidänkin valvontansa oli kuntien vastuulla samalla tavalla kuin kunnan itse sijoittamien ja huostaanottamien lasten valvonta. Vanhempien vapaaehtoisesti kasvatiksi antamien lasten määriä on hyvin vaikea kuitenkin arvioida, koska sijoituksia ei aina ilmoitettu kunnan viranomaisille. Kaikki sijoitukset eivät olleet onnistuneita. Lapsia joutui perheisiin, joihin ei koskaan olisi pitänyt antaa pieniä lapsia tai nuoria hoidettavaksi. Lapsia lähetettiin laitoksiin, joita johdettiin joskus hyvin epäinhimillisellä tavalla. Meillä on tänään jo paljon tietoa epäkohdista, joita lapset silloin kohtasivat. Siitä saamme kiittää niitä 300 ihmistä, jotka viime ja toissa vuonna ilmoittautuivat Jyväskylän yliopiston tutkijoiden haastateltaviksi kertomaan omista kokemuksistaan. 300 naista ja miestä kertoi lapsuuden kokemuksistaan sijaisperheissä, lastenkodeissa, koulukodeissa ja muissa laitoksissa. He kertoivat myös elämästään sijaishuollon päättymisen jälkeen. Osa haastateltavista oli ollut laitoksissa työntekijöinä ja halusi kertoa niissä näkemistään vääryyksistä. Haastattelut paljastavat monenlaisia kaltoinkohtelun, väkivallan ja hyväksikäytön kokemuksia. Osa lapsista joutui kokemaan hyvin karkeaa väkivaltaa ja hyväksikäyttöä. Osa lapsista joutui tukahduttamaan kaikki toiveensa ja tunteensa, kun kukaan ei välittänyt kuunnella lasta. Haastattelut tulivat mahdollisiksi, kun sosiaali- ja terveysministeriö tilasi selvityksen lastensuojelun menneisyydestä. Vastaavanlaisia selvityksiä on tehty monissa maissa, muun muassa kaikissa Pohjoismaissa. Suomessa työ laitettiin alulle vuonna 2011 silloisen peruspalveluministeri Maria Guzeninan aloitteesta. Ministeriö laati suunnitelman, kilpailutti hankkeen ja lopulta kesällä 2014 tilasi selvityksen Jyväskylän yliopiston historian ja etnologian laitoksella, jossa toimin hankkeen johtajana. Huhtikuussa 2016 selvitys valmistui. Luovutimme sen tulevalle perhe- ja peruspalveluministerille, kansanedustaja Annika Saarikolle, joka otti selvityksen vastaan perhe- ja peruspalveluministeri Juha Rehulan puolesta. Bästa åhörare, den offentliga barnavårdens uppgift är att skydda barn. Det finländska begreppet barnskydd visar uppgiftens karaktär. Idag vet vi att samhället inte alltid har lyckats i dess strävanden att garantera trygga levnadsförhållandena för de barn som inte kan leva i sina barndomshem. Finlands första barnskyddslag är från år 1936. Trots lagens goda principer har man inte alltid skapat goda förhållanden för omhändertagna barn.
Missförhållanden inom barnskyddets vård utom hemmet och vanvård av barn har på social- och hälsovårdsministeriets initiativ utreds vid Jyväskylä universitet. Vi har intervjuat 300 människor av vilka större delen själva har upplevt vanvård inom familjevården, på barnhemmen och i skolhemmen. Många intervjuade har erfarenheter av fysisk och sexuellt våld, försummelse av barnens grundläggande behov såsom mat eller hälsovård samt flera former av förödmjukelse. Dessa erfarenheter har påverkat självkänslan och den senare utvecklingen hos de intervjuade. Arvoisat kuulijat, ryhmämme tehtävänä oli selvittää lastensuojelun epäonnistumisia, ei koko lastensuojelua tai sen onnistumisia. Haastattelut tehtiin vapaaehtoisten ilmoittautumisten perusteella. Tämä olikin aivan välttämätön rajaus, koska jo etukäteen tiesimme, että monet ihmiset eivät ole kertoneet laitos- tai sijaisperhekokemuksistaan edes omalle puolisolleen tai omille lapsilleen. Saimme paljon yhteydenottoja. Vanhimmat haastatellut olivat syntyneet 1920-luvulla, nuorimmat 1970-luvulla. Suurimmalla osalla kokemukset sijoittuivat aikaan 1950-luvulta 1970-luvulle. Useimmilla haastatelluista oli kokemusta monesta eri paikasta. Perhehoitoon sijoitettu lapsi saatettiin siirtää toiseen perheeseen, lastenkotiin tai koulukotiin. Lastenkodeista lapsia siirrettiin sijaisperheisiin, toisiin lastenkoteihin ja koulukoteihin. Tilanteet vaihtuivat ja joskus lapsi vietiin ennalta ilmoittamatta ja syytä selittämättä uuteen paikkaan. Järjestelmän heikko toiminta tuotti monelle lapselle pahoja kokemuksia. Sosiaali- ja terveysministeriö oli ennen hankkeen käynnistämistä teettänyt asiantuntijaryhmällä esiselvityksen, joka määritteli työn suuntaviivat. Tarkoitus oli tuottaa tietoa lasten kaltoinkohtelusta. Lastensuojelun sijaishuollon historiasta oli sitä ennen vain vähän tietoa, ja vielä vähemmän oli tietoa lastensuojelun sijaishuollon epäonnistumisista. Toinen tehtävä oli moraalinen. Selvitystyöhön kuului lasten kokemien vääryyksien tunnistaminen ja tunnustaminen. Lapsena kaltoinkohtelua kokeneilla on oikeus saada äänensä kuuluviin, kertoa omista kokemuksistaan. Heillä on myös oikeus kuulla, että vääryydet ja julmuudet eivät olleet heidän omaa syytään. Lasten kaltoinkohtelu on väärin nykyään, ja sitä se oli myös ensimmäisen lastensuojelulain aikana. Kaltoinkohtelu ei koskaan ole lapsen omaa syytä. Kolmas tehtävä oli pyrkimys lastensuojelun kehittämiseen. Menneisyydestä on tarkoitus ottaa opiksi ja olla toistamatta aiempia virheitä. Me tiedämme nyt, että kaltoinkohtelua ja väkivaltaa esiintyi sekä perhehoidossa että laitoksissa. Lapsia ei kuunneltu, heidän perustarpeitaan laiminlyötiin ja järjestelmän toimimattomuus tuotti rakenteellista väkivaltaa. Lapset olivat erityisen turvattomia, jos heillä ei ollut ketään, joka olisi heitä puolustanut, ja moniin heistä kaltoinkohtelu jätti elinikäisiä arpia. Lapset ja nuoret kokivat monenlaista väkivaltaa ja hyväksikäyttöä. Ruumiillinen ja henkinen väkivalta liittyivät usein toisiinsa. Sekä sijaisperheissä että koulukodeissa lapset joutuivat tekemään aivan liian raskasta ruumiillista työtä. Moni koki ollensa pakkotyössä. Haastatellut kertoivat myös, että väkivaltaa käyttivät sekä aikuiset että lapset. Laitoksissa aikuiset eivät havainneet lasten keskinäistä väkivaltaa tai he eivät halunneet puuttua siihen. Kaikki koulukodissa olleet, siis ihan kaikki, miehet ja naiset, kertoivat haastattelussaan väkivallasta. Haastattelut paljastivat isoja ja järkyttäviä epäkohtia lastensuojelun sijaishuollon historiasta. Tekemämme selvitys on toistaiseksi laajin tutkimus lastensuojelun epäonnistumisista Suomessa. Selvityksen valmistumisen jälkeen on ilmestynyt Marjo Laitalan ja Vesa Puurosen tärkeä kirja koulukotilasten vaietuista kokemuksista. Muun muassa Kaisa Vehkalahti oli jo aiemmin kirjoittanut koulukotien väkivallasta ja lasten epäoikeudenmukaisesta kohtelusta, mutta lasten perhehoidosta tiedettiin hyvin vähän.
Selvityksemme toi esiin perheisiin sijoitettujen lasten kaltoinkohtelun. Perheissä väkivalta piiloutui kodin yksityisyyden suojaan, mutta saattoi haastattelujen mukaan saada hyvinkin äärimmäisiä muotoja. Monissa haastatteluissa kerrottiin erityisesti sijaisperheiden äitien julmasta ja epäoikeudenmukaisesta toiminnasta. Ääritapauksessa lapset olivat heille vain keino ansaita rahaa. Toisissa haastatteluissa äiti ei pystynyt suojelemaan perheeseensä sijoitettua lasta väkivallalta, vaikka olisi niin halunnutkin. Yksi vaikeimmin tavoitettavia ja vaikeimmin sanoiksi puettavia väkivallan muotoja oli lapsen joutuminen seksuaalisen väkivallan kohteeksi. Seksuaalinen hyväksikäyttäjä oli yleensä aikuinen mies ja kohde oli tyttö. Meille kerrottiin myös naisten tekemästä lasten seksuaalisesta hyväksikäytöstä ja miesten poikiin kohdistamista seksuaalisista teoista. Lisäksi kuulimme lasten keskinäisestä seksuaalisesta väkivallasta, joka ei välttämättä koskaan tullut aikuisten tietoon, mutta jota tapahtui erityisesti laitoksissa. Tästäkin lapsuuden kokemuksesta ja lastensuojelun karkeasta epäonnistumisesta saimme uutta tietoa haastateltavien ansiosta. Ongelmat eivät jääneet lapsuuteen, vaan huonojen kokemusten varjo on pitkä. Haastatteluissa monet kertoivat lapsena koetun kaltoinkohtelun ja väkivallan pitkäkestoisista vaikutuksista. Itsetunto-ongelmat, terveysongelmat, vaikeudet solmia ihmissuhteita tai huoli omasta vanhemmuudesta varjostivat monen aikuisikää. Ne ovat esimerkkejä lapsuuden kokemusten kulkemisesta mukana läpi elämän. Moni oli turvautunut terapiaan, mutta moni muu kertoi omista kokemuksistaan ensimmäisen kerran hankkeemme haastattelijoille. Lasten kaltoinkohtelua ja väkivaltakokemuksia ei voi selittää ajan hengellä tai aiempien vuosikymmenten kasvatuskäsityksillä. Hankkeemme tutkijat kävivät läpi ison määrän aikalaisaineistoja, kuten alan ammattilehtiä ja lastensuojelusta annettuja määräyksiä. Niiden mukaan osa erityisesti rakenteellisista ongelmista oli ainakin jollakin tasolla viranomaisten tiedossa. Liiallinen ruumiillinen kurittaminen ei ollut sallittua, eikä lasta olisi saanut kohdella väkivaltaisesti. Sijaishuollon toimintaohjeissa annettiin esimerkiksi sijoitusperheiden valvonnan perusohjeet, mutta haastatteluissa valvonta ei esiinny tehokkaana tai toimivana. Aikalaisaineisto osoittaa, että lastensuojelun resurssit olivat alimitoitetut työmäärään ja tehtäviin nähden. Monet laitokset toimivat aivan liian pienellä henkilöstöllä, eikä henkilökunnalla ollut alan koulutusta. Selvitystyön raportti julkistettiin huhtikuun alussa. Haastatteluun osallistuneille järjestettiin silloin oma julkistamistilaisuus, jossa käytiin hyvin vilkasta keskustelua. Haastatteluihin osallistuneet esittivät keskustelussa neljänlaisia hyvin perusteltuja ehdotuksia. Ensinnäkin valtiolta toivottiin julkista anteeksipyyntöä, ja tänään me olemme siinä tilaisuudessa. Toiseksi toivottiin kärsimysten aineellista hyvittämistä, joko vahingonkorvauksia tai terapiakuluja maksamalla. Lisäksi korostettiin, että pelkkä anteeksipyyntö ei riitä, jos siihen ei liity sitoutumista lastensuojelun virheiden korjaamiseen tai koettujen vääryyksien aineelliseen hyvittämiseen. Kolmas toive koskikin juuri lastensuojelun kehittämistä, ettei menneitä virheitä toistettaisi. Moni kertoi osallistuneensa haastatteluun, jotta kenenkään lapsen ei enää tarvitsisi kärsiä. Neljäs toivomus koski vertaistukea. Moni on kantanut taakkaansa yksin ja toivoi vertaistukea taakan jakamiseen. Bästa åhörare. Utredningens rapport finns tillgänglig både på finska och på svenska. Rapporten Missförhållanden och vanvård av barn inom barnskyddets vård utom hemmet 1937-1983 kan hittas i statsrådets publikationsarkiv på nätet. När den finska upplagan av rapporten lanserades i april träffade vi många av de intervjuade här i Helsingfors. Då uttrycktes fyra olika önskemål. Många intervjuade ville att statsmakten skulle be om ursäkt, det som händer idag.
För det andra ville man få materiell ersättning för vanvård och misshandel som förekom både i familjevård och på institutioner. Därtill betonade man att ursäkten måste kompletteras antingen med utvecklandet av det framtida barnskyddet eller materiell ersättning till den som har varit föremål för våld och vanvård. För det tredje ville man att man inte skulle upprepa gamla fel och att inga barn skulle behöva lida på samma sätt som våra intervjuade hade lidit. Man var också intresserad av kamratstöd. Allt för många har varit ensamma med sin börda. Arvoisat kuulijat, tänään vietetään kansainvälistä lapsen oikeuksien päivää. Suomessa lasten oikeuksien sopimus tuli voimaan tasan 25 vuotta sitten. Lapsen oikeuksien sopimuksen ajatukset lasten oikeuksista ovat 1900-luvun hedelmiä. Lasten asema sai kansainvälistä huomiota jo Kansainliiton Geneven julistuksessa lasten oikeuksista vuonna 1924. Lapset nostettiin esiin myös YK:n ihmisoikeusjulistuksessa vuodelta 1948. Siinä todetaan, että kaikkien lasten tulee nauttia samaa yhteiskunnan suojaa. Lasten oikeuksien sopimuksen suora edeltäjä on YK:n lasten oikeuksien julistus vuodelta 1959. Viime vuosisadalta lähtien lasten oikeudet ovat vaikuttaneet lastensuojelulainsäädäntöön kaikissa Pohjoismaissa. Olemme selkeästi sitoutuneet kaikkien lasten oikeudenmukaiseen kohteluun. 1900-luvun kokemukset osoittavat, että hyvät periaatteet ja arjen käytännöt eivät aina kohtaa. Tässä meillä on jatkossakin kehittämisen varaa. Kiitos. Hyvä yleisö, haluan esitellä teille entisen huostaan otetun selviytyjän Toni Mäkisen. Tervetuloa. Kiitos. Me keskustelemme tässä pienen hetken Tonin varjokokemuksista ja varjotarinoista. Eli kerro meille sinun varjotarinasi. Joo, eli 80-luku alkua elettiin ja tietysti olin hölmö poika, tein paljon hölmöyksiä, ei koulu kiinnostanut. Sen verran ihan ekana sanon, että jos täällä on pieniä lapsia ja pieniä skidejä, mä pyydän anteeksi, mulla saattaa tulla joku kirosana välillä, koska se nyt on vaan minä. Mutta siinä vaiheessa, kun tulee, niin pankaa äkkiä kädet korville. Eli varastelin, olin pois koulusta, äitillä palo hermot ja laittoi nimen sosiaalin paperiin ja sitten lähettiin. Ja en ole huumeita käyttänyt, mutta voin sanoa, että mitä on kuullut, niin varmaan oli yhtä kova lähtö kuin monella huumeen käyttäjällä. Sitten mentiin niin, että ei retorit päällä pysynyt. Lähettiin kiertelemään psykiatrisia laitoksia ja siellä katsottiin, annettiin piikkejä, rauhoittavia lääkkeitä ja tutkittiin, että onko pojalla päässä vikaa. Jälkeenpäin, kun mä oon niitä papereita kattonut ja kuullut juttuja, niin musta ei ole koskaan ollut mitään vikaa. Mähän elän ja haukkaan samaa happea niin kuin tekin teette. Enkä mä varmaan teidän mielestä nyt näytä kovin, että mulla olisi vinksahtanut missään. Saattaa aina välillä olla, että mä saatan yhtäkkiä jotain hassua tehdä, mutta niin mulla on kaikki ihan ok, mä lupaan sen. Ei tarvitse pelätä. Ja mä kiertelin niitä laitoksia jonkun aikaa, psykiatrisia paikkoja, ja sitten mut laitettiin Pohjolan poikakotiin, mikä muuttui sitten Pohjola-kodiksi siinä. Se oli 84-85 vaiheilla, koska sinne tuli paljon tyttöjä myös. Ja ensimmäinen oli se, että sehän oli kiellettyä seurustella tyttöjen kanssa siellä. Siitä sai iskuja. Tuli turpaa, koska henkilökunta piti hyvän huolen omista tytöistään. Ja just tässä oli äsken, tuli selväksi se, että oli myös tämmöistä seksuaalista väkivaltajuttua ollut siellä. Sitähän mä en tiedä, mitä on näille tytöille tapahtunut. Voi olla, että on ollut myös tämmöistä siellä.
Omakohtainen kokemus oli ensin se, että jos jotain et tehnyt, niin turpaan tuli. Ja tarkoitan oikeasti, että siellä vedettiin nyrkillä päin näköä tai joku käveli selän taakse ja veti lätärin päähän ja sanoi, että sä et ole yhtään mitään, sä oot ihan täys paska. Niin mä en tiedä, mitä se 12-vuotias, se on aika kova juttu imeskellä niitä asioita ja miettii, niin kuin, että kai tästä jotenkin selviää. Ja se olihan se kova koulu, ei siinä mitään. Haluatko erityisesti kertoa jonkun kaltoinkohtelutarinan vai? No oli esimerkiksi tämmöinen, että otin totta kai, koska ihmisen perus tämmöinen juttu on, että sitähän ei saa vangita, sitä ei saa laittaa minnekään kiinni, sen on oltava vapaa. Ja kun sitten karkureissu tuli, eli hatkat otti sieltä, niin jäi kiinni, koska siellä oli semmoinen tehokas etsintäpartio, mikä löysi aina. Ikinä et karkuun päässyt. Aina ne löysi jostain. Vietiin hevostalliin, sitten tuli hevospiiskalla selkää, laitettiin hevospilttuunsa ja lyötiin hevosta ja sanottiin, että jos perkele karkuun sieltä pääset, niin saat tulla. Pääsin pois ilman, että se hevonen osui, mutta siellä lähdettiin sitten munasillaan lumihankeen istumaan, kun väännettiin makkaratikulla tukkaa ja sanottiin, että missä on auton avaimet. En edes tiennyt koko autosta yhtään mitään, mutta tämmöisiä juttuja. Plus paljon, paljon muuta. Mikä ihme sua on auttanut selviytymään kaikesta tästä? Mä kirjoitan biisejä. Mä oon rockibändissä laulajana tuolla Itä-Suomessa, olen Pahasusi-bändissä. Ja mä kirjoitan biisejä, mä puran niitä juttuja sitä kautta tulemaan ja kirjoitan jonkunlaisia runoja. Mun ensimmäinen runo oli, että ota omppu onnen puusta, pusu nätin tonin suusta. Mä annoin sen mun ykkösluokan opettajalle ja se oli ihan pähkinöissään. Vuokko Aalto oli vielä Heinolassa ja mä muistan sen oikeasti. Varmaan sain sen takia vähän paremman numero ykkösellä, en tiedä. Mutta se on justi lauluja kirjoitan. Ja mulla on aivan mieletön perhe. Musta on ihana nähdä, kun ihmiset hymyilee. Mä menen linja-auto pysäkille, joku on naama väärinpäin, niin ei mua haittaa. Mä voin katsoa sitä ja sanoa, että sä oot aivan todella kaunis ihminen. Mä lähden käveleen pois ja kun mä vilkasen taaksepäin, mä tiedän, että se hymyilee. Se pelastaa mun päivän. Lapset, ne on aivan ihania. Niitä pitää halata, niitä pitää rakastaa. Ne on tietämättömiä. Meidän pitää osata ohjata niitä, meidän pitää opettaa niitä. Se on meidän velvollisuus, meidän tehtävä. Ja mun tietooni on tullut, että sulla on Batman-viitta. Mulla on Batman-viitta, mun piti ottaa se tänään mukaan, mutta mä en oikeasti arvannut, kun mä ajattelin, että ettei kukaan mieti, että no, toi jätkä on sekaisin, kun mä just äsken pääsin sanomasta, että mulla ei oikeasti ole mitään vikaa päässä. Niin, mutta sulla on Batman-viitta. On, ja mä meinasin leikata myös Batman-viikset itse, että tätä tapahtumaa varten, että se on Batman, mutta en mä sitä viittinyt. Batman pelastaa. Se on ihan. Mä haluaisin olla semmoinen Batman, hyökätä jostain vaan niin kuin eteenpäin ja sanoa, että mulle voi tulla kertoa, mä haluan oikeasti ottaa vakavissa, mä haluaisin tehdä semmoista työtä lasten ja nuorten parissa, mä haluaisin ennaltaehkäistä sitä, mitä on niin kuin tapahtunut, ettei koskaan tulisi, kenenkään ei tarvitsisi kärsiä niitä, mitä mä oon. Mä tiedän, että nämä haastattelussa oli 300 rapia ihmisiä, on paljon paljon pahempia asioita kuin mitä mulle on käynyt, on satoja tuhansia ihmisiä, joilla on asiat ihan päin, enemmän päin persettä kuin mulla. Me voidaan oikeasti selvitä niistä kaikesta. Me pystytään siihen ihan oikeasti. Anteeksi? Robin on yleisön joukossa. Mä otan mielellään sen Robinin mukaan, jos se on sydämellä mukana oikeasti. Porukkaa tarvitaan, hei, ihan tosissaan. Ja mulle tulee semmoinen tunne tästä sun jutusta ja siitä, että me ollaan tavattu tätä ennenkin, että sulla on erittäin hienot elämän arvot. Arvot päässyt muodostumaan tämän kaiken keskellä ja kaiken jälkeen. Niin voisit sä vähän tiivistää, että mitkä sun elämän arvot tällä hetkellä on? Sä puhuit jo perheestä, että sulla on hieno perhe. Joo. Ja sä harrastat musiikkia, kulttuuria. Mä harrastan musiikkia ja mä yritän, niin kuin mä sanoin, että kun ihmiset kun on mököjä, niin ne pitää saada hymyilemään. Lapset on niin kuin se elämän suola siinä, että jos joku skidi astuu leekon päälle, niin pikku juttu kuin pienen leekon päälle ja sitä sattuu jalkaa.
Älkää missatko sitä. Se voi olla tosi iso juttu sille skidille. Käykää läpi se, että mitä se Lego teki. Että hyi hyi, nyt sinä Lego olit vähän ilkeä ja vie se lapsi muualle. Siis mä rakastan kaikkia, oikeesti. Mä oon 176 senttiä, 90 kiloa, mutta mä oon pelkkää sydäntä, mä lupaan sen. Kiitos. Kiitos, Toni. Ja näihin sanoihin voidaan lopettaa tämä ihana lyhyt hetki, että yritetään olla pelkkää sydäntä kaikki, me muutkin. Siihen tarvitaan joskus vähän yritystäkin. Mutta seuraavaksi mulla on ilo pyytää tänne kansanedustaja Maria Guzenina. Ja hän aikanaan käynnisti tämän lastensuojelun menneisyyttä koskevan hankkeen ollessaan peruspalveluministerinä. Tervetuloa. Hyvää lasten oikeuksien päivää kaikille ja ihan alkuun kiitoksia tämän tapahtuman järjestäjille ja ministeri Rehulalle, että saan olla tänään täällä tämän tervehdyksen teille esittämässä. Tämä on minulle hyvin tärkeä ja henkilökohtainen asia. Mä halusin nimenomaan tulla esittämään sen kaikkein suurimman kiitoksen kaikille teille, jotka olette osallistuneet tämän selvitystyön tekemiseen. Tutkijoille, jotka on tehnyt tietysti valtavan työn, mutta ennen kaikkea teille kaikille, jotka olette avannut sydämenne ja kertoneet näistä valtavan suurista epäkohdista, jotka olette lapsuudessanne ja nuoruudessanne kohdanneet. Siitä on nyt 5 vuotta, kun mä tuoreena ministerinä sain ensimmäisiä yhteydenottoja teiltä. Niihin samoihin aikoihin Ruotsissa oli juuri julkistettu heidän lastensuojelun menneisyyden selvitys, ja se oli rohkaissut teistä monia lähestymään myös minua. Mä muistan hyvin, kuinka mä luin niitä kirjeitä työhuoneessani, ja muutaman kirjeen jälkeen mun piti laittaa ne sivuun, koska mä en kyyneleitä pystynyt enää jatkamaan niiden lukemista. Ne kirjeet kertoi valtavasta pahuudesta, epäoikeudenmukaisuudesta, jota meidän kotosuomessa on tapahtunut lapsille ja nuorille. Mä olin vihainen ja surullinen. Mä en voinut käsittää, minkä takia tätä asiaa ei oltu nostettu päivänvaloon aikaisemmin. Mä häpesin maani puolesta. Ja samalla mä tein päätöksen, että tällainen vastaava selvitys, joka oli tehty aikaisemmin jo niin monessa muussa maassa ja jonka tekemisessä Suomi oli jo jälkijunassa, se pitää saattaa liikkeelle. Se selvitystyö pitää aloittaa myös meillä. 5 vuotta on tosi pitkä aika. Suomalaisen selvitystyön tulokset julkistettiin vihdoinkin viime keväänä. Eräs sosiaali- ja terveysministeriön virkamies lähetti mulle sähköpostia ja totesi, että tämä selvitystyö on hänen mielestään yksi sosiaali- ja terveysministeriön tärkeimmistä hankkeista. Ja mä olen täysin samaa mieltä. Menneisyyden tunnustaminen ja sen hyvittäminen, sen rehellinen silmiin katsominen, se vaikuttaa myös tähän meidän nykyisyyteen. Se pahuus, joka siellä menneisyydessä on tapahtunut, se ei saa toistua enää koskaan. Ja tietoisuus siitä, mitä on tapahtunut, se on yksi oikea alku sille, että me voidaan estää pahuus tässä ajassa. Kaikkein suurin kiitos tästä 5 vuoden urakasta kuuluu kaikille teille entisille lastensuojelun lapsille. Te olitte lastenkodeissa, koulukodeissa, sijaisperheissä, jossa teidän olisi pitänyt kohdata pelkästään suojelua, rakkautta ja hoivaa.
teille olisi pitänyt antaa teidän lähellä olevien aikuisten toimesta hyvä lapsuus, huolenpitoa, parhaat mahdolliset eväät tulevaisuuteen. Teidän menetys oli siinä vaiheessa jo niin suuri, kun te ette saaneet kasvaa turvallisessa omassa perheessä. Mutta se, mitä te jouduitte yhteiskunnan hoteissa kokemaan, se olikin kaikkea muuta kuin hyvää hoivaa ja rakkauden täyteistä läheisyyttä. Te lastensuojelun menneisyyden lapset, te olette osoittanut aivan valtavaa rohkeutta. Te olette avanneet teidän elämän karvimimmat ja murheellisimmat kokemukset selvitystyön tehneille tutkijoille ja sitä kautta meille kaikille täällä Suomessa. Mun kunnioitus teitä kohtaan ja mun arvostus teitä kohtaan on aivan valtaisa. Te olette kaikki upeita ihmisiä. Mä oon saanut 5 vuoden aikana kuulla teidän tarinoita myös henkilökohtaisesti, sähköpostein, puhelimitse. Ja tänään, kun mä näin ensimmäistä kertaa monet teistä kasvotusten, se oli aivan valtavan hieno hetki. Te olette valon lapsia, kertakaikkisen upeita elämänne supersankareita. Tämänpäiväinen valtiovallan anteeksi pyyntö on tärkeä osa menneisyyden hyvittämistä. Kuten professori Pirjo Markkula äsken tuossa totesi, tämä anteeksi pyyntö oli 1/4 teidän toivomastanne asiasta, joka tästä menneisyyden tutkimuksesta seuraa. Työ ei voi kuitenkaan päättyä tähän. Kirjan kannet on pidettävä auki, eikä siinä olevia asioita saa jättää maton alle lakaistavaksi. Niiden täytyy häiritä meitä kaikkia. Ne eivät saa jättää meitä rauhaan. Kiitos. Kiitoksia. Ja seuraavaksi kuulemme lapsi- ja perhepalveluiden muutosohjelman puheenjohtajan, lapsen oikeuksien puolesta puhujan Maria-Kaisa Aulan puheen. Tervetuloa. Arvoisa ministeri, lapset ja nuoret, naiset ja herrat, bästa åhörare, förespråkare av barnens rättigheter. Vi alla känner Pippi Långstrump, den starkaste flickan i världen som lever ensamt i sitt eget hus, Huvikumpu. Jokainen meistä varmaan tuntee Peppi Pitkätossun, tuon Astrid Lindgrenin luoman maailman vahvimman tytön, jonka isä on merillä ja äiti on enkelinä taivaassa. Peppi asui yksin Huvikummussa, ja hänen leikkikavereinaan olivat naapurissa oman isänsä ja äitinsä kanssa asuvat Tommi ja Annika. Pepin seikkailuthan alkoivat 1940- ja 50-luvulla ja jatkuivat aina 1970-luvulle asti. Samoista ajoista todistavat ne lastensuojelun epäonnistumiset, joista tänään valtiovalta pyytää anteeksi. Niin, eikö tosielämässä Pepin olisi pitänyt olla lastenkodissa? Kyllä, mutta Peppi hän vastusti tuota ajatusta määrätietoisesti. Ehkä Peppi ja Astrid Lindgren tiesivät, millaisia hänen aikanaan lastenkodit saattoivat pahimmillaan olla. Peppi oli vahva paitsi lihasvoimiltaan, myös henkisesti. Pepin voimia olivat kasvattaneet hänen äitinsä ja isänsä rakkaus. Hän teki muillekin aikuisille tiettäväksi, millaisen kodin hän haluaa ja mitkä asiat tekevät hänet onnelliseksi. Kuinka vahvoja lastenkoteihin ja sijaisperheisiin menneinä vuosikymmeninä
sijoitettujen lasten olisi pitänyt olla, että heitä olisi kuunneltu. Moni yritti eri tavoin saada äänensä kuuluville ja epäkohdat tietoon. Moni kapinoi, osa lannistui ja kätki haavat sisälleen. Monia eivät vastuussa olevat aikuiset uskoneet. Nyt kipeät kokemuksenne ovat vihdoin tulleet kuulluiksi ja tunnustetuiksi. Hyvät kuulijat, lastensuojelu ja sijaishuolto ovat uudistuneet 1980-luvun jälkeen. Opiksi on otettu. Tiedämme myös, että lastensuojelu ei ole mustavalkoista. Monelle nuorelle lastensuojelu on tuonut uuden mahdollisuuden ja toivon, tukenut selviytymistä ja unelmia. Silti tänäänkään lapset ja nuoret eivät aina saa epäkohtia koskevia viestejään vastuullisten aikuisten tietoon. Lapset voivat tulla leimatuiksi lastensuojelutaustansa vuoksi. Ammattilaiset heidän ympärillään saattavat vaihtua niin, ettei luottamuksellisia, pysyviä ihmissuhteita aina synny. Tänään me puhumme erityisesti sijaishuoltoon sijoitetuista lapsista, mutta samallahan on kyse kaikista lapsista. Lastensuojelu on uudistunut vuosikymmenten aikana, mutta samalla vuosikymmenet ovat vahvistaneet ylipäätään lapsen ihmisarvoa ja aikuisten ymmärrystä siitä, mitä lapsen hyvään elämään tarvitaan. Astrid Lindgren raivasi Peppi-kirjoillaan tietä lapsen oman mielipiteen ja kokemuksen arvostamiselle. Hän näytti, että aikuiset voivat oppia lapselta. Lapsi on haavoittuva, aikuisten suojeluun oikeutettu. Samalla hän saa olla myös vahva ja haastaa aikuisten näkemyksiä. Ihmisarvoiseen elämään tarvitaan kasvua lapsen ja aikuisen molemminpuoliseen kunnioitukseen. Kasvatukseen tulee perustua aina arvovaltaan eikä koskaan väkivaltaan. Kaltoinkohtelua on myös aikuisen välinpitämättömyys ja piittaamattomuus lapsen tarpeesta. YK:n lapsen oikeuksien yleissopimus kirjasi nämä periaatteet lainsäädännöksi meillä Suomessa 25 vuotta sitten, eli vuonna 1991. Lapsen ihmisoikeudet ovat aikuisten, vanhempien, ammattilaisten, päättäjien, kuntien ja valtion velvollisuuksia. Lapsen oikeuksien sopimus on kammennut Suomessa liikkeelle monia uudistuksia, joilla on vahvistettu lasten ja nuorten omaa osallistumista ja vaikuttamista sekä aikuisten velvollisuutta ottaa aktiivisesti päätöksissään lasten ja nuorten mielipiteet huomioon. Lastensuojelussa se on tarkoittanut myös lasten ja nuorten tulemista mukaan palveluiden kehittäjiksi, kokemusasiantuntijoina. YK:n lapsen oikeuksien sopimuksen viitoittamana olemme Suomessa parhaillaan uudistamassa lasten, nuorten ja perheiden palveluita sekä toimintakulttuuria. Kyse on Juha Sipilän hallituksen kärkihankkeesta, muutosohjelmasta, jonka ohjausryhmän puheenjohtajana toimin. Med stöd av barnkonventionen reformerar vi just barn, ungdom och familjeservice i Finland så att vi inte upprepar de fel vi har sett i historien. Kun olemme koonneet palveluiden uudistusohjelmaa, eli tuttavallisesti käytämme sitä sanaa LAPE, olemme kysyneet, miten uudistamme lastensuojelua niin, että epäonnistumiset eivät toistu. Mikä on lasten asema ja paikka aikuisten ohjaamassa maailmassa? Kysymme, mitä lapsen hyvän elämään kuuluu, miten arvostamme paremmin lasten omia kokemuksia. Miten uudistamme palveluita ja tukea niin, että mahdollisimman moni lapsi voisi kasvaa kotonaan, onnellisuuden, rakkauden ja ymmärtämyksen ilmapiirissä. Miten vahvistamme lasten ja nuorten ja isien ja äitien omia voimavaroja? Ja kenen vastuulla on lasten turvallisuus silloin, kun aikuiset käyttävät valtaansa väärin, kotona, koulussa, lastensuojelussa, sijaishuollossa tai perheissä? Lapsi- ja perhepalveluiden muutosohjelma ei koske siis vain lastensuojelua, vaan ihan kaikkien palveluiden kokonaisuutta, neuvolaa, muuta terveydenhuoltoa, koulua, varhaiskasvatusta ja vapaa-ajan palveluita. Muutosta tarvitaan paitsi lasten ja nuorten, myös aikuisten palveluissa. Ongelmana on nyt palveluiden hajanaisuus, tiedonkulun ja johtamisen puutteet.
Ongelmana on myös kohtaamisen vaje. Osa lapsista ja nuorista soljuu turvaverkkojen läpi ilman, että kukaan oikeasti pysähtyy kohtaamaan ja selvittämään, mitä juuri tämä lapsi tai nuori läheisineen tarvitsisi ja miten heidän omia voimavarojaan vahvistettaisiin. Apu puolestaan tavoittaa osan lapsista ja perheistä aivan liian myöhään, niin että vaihtoehdot ovat vähissä. Muutosohjelman tavoite on tarjota lapsille ja nuorille, isille ja äideille sopivaa tukea oikeaan aikaan. Heidän tarpeisiinsa räätälöidysti, ilman kynnyksiä ja niin, että yksi viranomainen ottaa kokonaisvastuun. Tuki tulee tuoda lapsen ja nuoren arkiseen kasvuympäristöön, kouluun, kotiin ja varhaiskasvatukseen. Tukea on annettava myös isille ja äideille, oli sitten kyse erokiistoista, mielenterveys- tai päihdeongelmista tai kasvatuksen kovakouraisuudesta. Joskus tuki voi tarkoittaa myös koko perheen tuomista samojen turvallisten seinien sisälle opettelemaan uusia arkielämän taitoja. Muutosohjelma tavoittelee eri palveluissa laaja-alaista toimintakulttuurin muutosta. Tavoite on lapsen läheisten ihmissuhteiden vahvistaminen sekä lasten, nuorten ja perheiden parempi luottamuksellinen ja kokonaisvaltainen kohtaaminen palveluissa. Jatkossa ei pidä toimia prosessi, pykälä tai organisaatiovetoisesti, vaan lapsi- ja perhelähtöisesti. Tämä tarkoittaa eri alojen ammattilaiselle yhdessä tekemisen ja tiimityön uusien tapojen mahdollistamista ja oppimista. Lapsen ja nuoren arjen kokonaisuuden pitää olla keskiössä, oli sitten kyse perus- tai erityispalveluista, lastensuojelusta, lapsi- ja nuorisopsykiatriasta tai vaikkapa koulusta. Lapsi ja nuori ei ole koskaan vain kuntoutettava, oppilas, kodin ulkopuolelle sijoitettava, lastensuojeluasiakas tai potilas. Hän on aina lapsi ja nuori iloinen ja suruineen, kavereineen, vanhempineen, toiveineen ja unelmineen. Olemme toki realisteja sen suhteen, että aina vahvakaan tuki ei riitä. Kodin ulkopuolelle sijoitettuna on lähemmäs 18 000 lasta ja nuorta, ja heistä huostassa noin 10 000. Vaikka saisimme kodin ulkopuolelle sijoitusten tarpeen alenemaan, vahvistamalla varhaista tukea, on selvää, että tarvitsemme jatkossa tehokkaita toimia sijaishuollon laadun ja turvallisuuden varmistamiseksi. Olette kuulleet paljon puhetta sote-uudistuksesta, jossa lastensuojelu siirtyy kunnilta maakuntien vastuulle. Tämä antaa hyviä mahdollisuuksia tehdä laajemmilla harteilla vahvempia tukirakenteita sijaishuollon laadun tueksi, oli sitten kyse perhe- tai laitoshoidosta. Perhehoidossa maakunnallinen toimintaohjelma on aivan välttämätön niin sijaisperheiden tuen, valvonnan kuin lasten kanssa tehtävän työnkin osalta. Laitoshoidon laatutekijänä nuoret itse ovat nostaneet ykkössijalle turvallisuuden. Lapsen on voitava kokea arkensa turvalliseksi suhteessa ohjaajiin, muihin lapsiin ja muuhun ympäristöön. Lasten arki on ankkuroitava ympäröivään yhteisöön. Myös perheenjäsenten osallistumista laitoksen arkeen on vahvistettava. Lastensuojelun piirissä olevien lasten ja nuorten äänen kuulumisen kannalta sosiaalityöntekijän ihmissuhde ja vuorovaikutusosaaminen ovat avainasemassa. Lapsille ja nuorille palvelut ovat ihmisiä. Lapset eivät uskalla puhua ihmisille, joita he eivät riittävästi tunne. Tutustuminen edellyttää riittävästi aikaa yksittäisen lapsen asialle. Sekä perhehoidossa että laitoksessa olevan lapsen kannalta säännöllinen tapaaminen ja luottamuksellinen suhde omaan vastuusosiaalityöntekijään on tehokkaimpia tapoja epäkohtien saamiseksi esille. Lastensuojelu on vahvaa julkisen vallan käyttöä. Sijaishuollossa ollaan jatkuvasti tekemisissä lapsen oikeusturvan ja itsemääräämisoikeuden kanssa. Lasten ja nuorten yksityisyyteen, ihmissuhteisiin ja perusoikeuksiin puututaan. Siksi tätä vallankäyttöä tulee myös kansallisesti ohjata ja valvoa. Vastuuta valvomiseen on sekä toimintayksiköiden sisällä, jatkossa maakunnilla, mutta myös valtiolla ja eri oikeusturvaviranomaisilla.
YK:n lapsen oikeuksien komitea on todennut Suomen sijaishuollon valvonnan olevan edelleenkin puutteellista. Lapsilla ja nuorilla ei ole tarpeeksi tietoa oikeusturvastaan, eivätkä menettelyt ole lapsiystävällisiä. Tiedämme, että useimmat lapset ja nuoret kertovat edelleenkin epäkohdista kavereilleen ja vanhemmilleen, mutta eivät välttämättä kenellekään viranomaiselle. Tarkastuksissa ei säännönmukaisesti vielä kuulla lapsia ja nuoria. Näitä asioita olemme muutosohjelmassa korjaamassa. Normien purusta puhutaan paljon ja se onkin toki monessa kohtaa aiheellista, mutta sijaishuollon osalta velvoitteet ovat välttämättömiä. Tarvitaan riittäviä lupamenettelyjä, laitosten omavalvontaa, asiakaskokemusten välittymistä laitosten johdolle, mutta myös kansallista sijaishuollon laadun ohjausta ja valvontaa. Ja myös on tärkeää se, että laadun kriteerit ovat ymmärrettäviä ja asiakkaiden tiedossa. Osana muutosohjelmaa kehitämme säännönmukaista tiedon keräämistä lasten ja nuorten omista palvelukokemuksista sijaishuollossa, niin maakuntien kuin kansallisenkin ohjauksen tueksi. Tarvitsemme myös parempaa tietoa erilaisten sijaishuoltopaikkojen palveluverkosta. Aivan uutena innovaationa pilotoimme myös sijaishuollon vertaisarviointia. Eli se tarkoittaa sitä, että nuoret kokemusasiantuntijat tulevat mukaan tavallaan viranomaisten avuksi ja sillanrakentajiksi keskustelemaan perheisiin sijoitettujen lasten ja nuorten kanssa. Miten näitä uudistuksia sitten saadaan aikaan? Miten ne konkretisoituvat tekemiseksi ja toiminnaksi? Olemme liikkeellä vahvoin muutosvoimin. Sadat asiantuntijat ja kehittäjät ovat mukana erilaisissa valmistelevissa työryhmissä ja verkostoissa. Kaikki 18 maakuntaa, yhteistyöaluetta ovat marraskuun alussa jättäneet valtionavustushakemuksen ja sitä kautta sitoutuneet mukaan uudistamaan lasten, nuorten ja perheiden palvelukokonaisuutta. Sosiaali- ja terveysministeriö, mutta myös opetus- ja kulttuuriministeriö ohjaavat yhdessä uudistuksia. Tavoitteenamme on muutosohjelmassa tukea tulevia maakuntia niin, että ne pystyvät luomaan riittävän pitkäaikaisen, katkeilemattoman, mutta samaan aikaan hyvin vahvaan osaamiseen perustuvan tuen lapsille ja perheille erilaisten perus- ja erityistason palveluiden yhteistyönä. Tämä haaste edellyttää eri toimijoiden hyvin vahvaa yhteistä visiota siitä, mihin olemme menossa, sen mukaista johtamista, ja tähän kuuluu hyvin tiivis yhteys kuntien vastuulle jäävän varhaiskasvatuksen ja koulutoimen kanssa. Lisäksi tarvitsemme tähän kumppanuuteen myös järjestöjen ja seurakuntien vapaaehtoistyötä ja vertaistukea. Muutoksen tekemisen keskiössä eivät ole nyt lakipykälät. Muutoksen tueksi tarvitaan yhteistä näkemystä, valmennusta, uutta osaamista, eri tahojen kumppanuutta, vuoropuhelua ja eritoten lasten, nuorten, isien ja äitien oman äänen kuuntelemista. Lasten ja nuorten palvelukokemusten kannalta ratkaiseva on usein aikuisten asenne. Onko se lapsia ja nuoria arvostava ja heistä yksilöinä kiinnostunut? Bästa åhörare, vi ska gå tillbaka till Pippi Långstrumps världen i slutet. Hyvät kuulijat, palatkaamme vielä lopuksi Peppi Pitkätossun maailman vahvimman tytön seikkailuihin. Ehkä muistatte Pepin, Tommin ja Annikan matkan Etelämeren saarelle, jossa kurrekuredut saarelle, jota Pepin isä hallitsee. Lapset ehtivät matkalta takaisin kotiin Huvikumpuun harmillisesti vasta joulun jälkeen. Tommi ja Annika olivat kovin pettyneitä, mutta Peppi pelasti tilanteen järjestämällä heille uuden jouluaaton viihtyisessä, pehmeän lumen peittämässä Huvikummussa. He söivät jouluruokaa ja etsivät yhdessä Pepin piilottamia lahjoja. Kesken tuon illan Tommi hätkähti. Hän tuli ajatelleeksi, että kaikki hauska loppuu, kun joutuu kasvamaan aikuiseksi. Kuka on sanonut, että on pakko, kysyi Peppi. Peppi kertoi saaneensa matkoiltaan vanhalta intiaanipäälliköltä kiekurapillereitä.
Kiekurapillerit piti syödä pimeässä ja sanoa samalla näin. Hieno pieni kiekura, sureksi en tahdomma. Silloin ei koskaan kasvaisi aikuiseksi. Uudet kevät, kesät, syksyt ja talvet koittaisivat, mutta leikit jatkuisivat. He kiipeäisivät onttoon tammeen, missä kasvoi limonaatia, leikkisivät nuuskimista ja ratsastaisivat Pepin hevosella. Tuo kiekurapilleri auttoi Peppiä, Tommia ja Annikaa säilyttämään lapsenmielisyytensä. Mutta me kaikki aikuiset tarvitsemme lapsia, Peppejä, Tommeja ja Annikoita, pysäyttämään meidät lasten ja lapsuuden arvon äärelle. Lapset voivat tarjota meille ne kiekurapillerit, jotka auttavat muistamaan, millaista on olla lapsi ja mitä lapsen hyvään elämään tarvitaan. Tarina Pepin Etelämeren matkasta päättyy siihen, kun Annika katselee kotoaan lastenhuoneestaan huvikumpuun päin. Äiti ja isä olivat juuri peittäneet Annikan illalla sänkynsä, ja Annika näki kuitenkin Pepin ikkunastaan Pepin istuvan pöydän ääressä pääkäsien varassa. Unelmoivin silmin Peppi tuijotti pienen kynttilän lepattavaa liekkiä. Hän näyttää jotenkin hirveän yksinäiseltä, sanoi Annika, ääni hieman väristen. Hyvät kuulijat, ymmärtäviä ja rakastavia aikuisia lähelleen kaipasi loppujen lopuksi myös maailman vahvin tyttö. Kenenkään lapsen ei tarvitse eikä pidä olla niin vahva, että selviytyisi yksin. Lapset tarvitsevat turvallisia, luotettavia aikuisia tuekseen ja suojakseen. Tehkäämme yhdessä työtä sen puolesta, että jokaisella lapsella ja nuorella on ainakin yksi aikuinen, jonka puoleen hän voi aina kääntyä. Kiitos. Hyvät kuulijat, tänään olemme koolla anteeksipyynnön merkeissä. Haluan teille kertoa ja vakuuttaa, että kirjan kansia ei kuitenkaan laiteta tänään kiinni. Vuoropuhelu lastensuojelun menneisyydestä, nykyisyydestä ja tulevaisuudesta tulee jatkumaan ja laajentumaan. Sosiaali- ja terveysministeriö on sopinut Pesäpuu ry:n ja kymmenien kumppaneiden kanssa ensi vuonna järjestettävästä tapahtumakokonaisuudesta nimeltään Yhdessä koettua. Kuudella paikkakunnalla järjestettävässä monitaiteellisessa tapahtumassa tehdään suurelle yleisölle näkyväksi lastensuojelua, avarretaan kuvaa lastensuojelusta nimenomaan lasten ja nuorten silmin, katsoen sekä saavutuksia että epäkohtia ennen, nyt ja tulevaisuudessa. Avainhenkilönä näissä tapahtumissa ovat lapset ja nuoret kokemusasiantuntijoina. Lapset ja nuoret näkevät lastensuojelun laadun ytimeen. Sen olen heiltä oppinut. Seuraavaksi meillä on ilo kuulla nuorten kokemusasiantuntijoiden itse kirjoittamat omat henkilökohtaiset viestit meille kaikille juuri tähän tilaisuuteen. Moi vaan, mä oon Sami. Mä oon Niina. Minä olen Pipsa. Mä oon Anni. Mä oon Minna. Ja mä oon Helena. Se mitä koit, ei ollut oikein. Et ollut ansainnut sitä. Kukaan teistä ei ollut ansainnut sitä. Mutta se tapahtui. Silti sinä nousit. Sinä selvisit seisomaan omille jaloillesi. Et antanut periksi, sillä tiesit elämäsi olevan enemmän arvoinen. Sinä nousit jaloillesi, hitain, haurain, mutta hiljaa vahvistuvin askelin. Etkä tyytynyt vain siihen, vaan lopulta
uskalsit nousta siivillesi, antaa elämän ja unelmien kantaa. Tänään voit katsoa taaksesi ja olla ylpeä itsestäsi, tietäen, että et ansainnut kokemaasi, mutta et antanut sen lannistaa itseäsi. Se, mitä koit, ei ollut oikein. Et ollut ansainnut sitä. Mutta kokemuksistasi on opittu. Ja sen vuoksi minä, me ja sadat muut tahdomme sanoa sinulle anteeksi ja kiitos. Anteeksi pyyntö on aina rohkea teko. Anteeksi pyytäminen on sitä, että on pahoillaan sekä siitä, mitä on itse tehnyt, että miten se on toiseen vaikuttanut. Anteeksi antaminen on rituaali, henkilökohtainen irtipäästämisen hetki, joka auttaa aikansa. Se on merkki siitä, että kärsimyksen aika on päättymässä. Mä uskon, että me ollaan kaikki opittu pyytää anteeksi toiselle tullutta pahaa mieltä. Kun anteeksi pyytäjä ja anteeksi antaja kohtaavat, on irtipäästämisen ja uuden alun aika. Minä tiedän. Me kuullaan ihan kohta valtiovallan anteeksi pyyntö, jonka vuoksi tämä tilaisuus on järjestetty. Me halutaan, ettei tuleva anteeksi pyyntö ole muka anteeksi pyyntö, vaan aito, vilpitön pyyntö. Lupaus, että tulevaisuudessa tehdään kaikki, jottei menneisyys toistu. On uuden alku. Pian on se hetki pyytää anteeksi. Hetki pyytää anteeksi tehtyjä tekoja. Ilman mitään selityksiä. Ilman mitään puolusteluja. Pian on hetki. Osallisuudessa on kyse lasten ja nuorten oikeudesta rakentaa omaa elämäänsä ja vaikuttaa siinä oleviin asioihin. Osallisuus lastensuojelussa on merkittävässä roolissa, jotta voimme jatkossa turvata sen, etteivät lapset tai nuoret joudu kestämään kaltoinkohtelua. Kuuleminen on tapa taata heidän oikeusturvansa toteutuminen. Osallisuus ei tarkoita pelkästään sitä, että aikuinen antaa luvan nuorelle ilmaista kokemuksiaan ja mielipiteitään, vaan se tarkoittaa sitä, että aikuiset kannustavat lapsia ja nuoria tähän aktiivisesti. Osallisuuden vahvistamiseksi lastensuojelussa on puututtava sekä rakenteelliseen turvattomuuteen että lasten arjessa olevien aikuisten ja ammattilaisten asenteisiin kuulemista kohtaan. Rakenteellista turvattomuutta on se, että lastensuojelussa työntekijöillä ei ole tarpeeksi resursseja kohdata lapsia tai nuoria. Sekä se, että työntekijöiden vaihtuvuus on niin suurta. Tällöin lapset joutuvat rakentamaan luottamuksen ympärillä oleviin ammattilaisiin ja aikuisiin aina vain uudestaan. Aikuisten asennetta lasten kohtaamiseen on pysähdyttävä tarkastelemaan, jotta osallisuus voi tapahtua. Kohtaamatta ei voi tietää, mitä lapset ja nuoret käyvät läpi tai miten he kokevat erilaiset tilanteet. Vaikka lastensuojelun kokemuksista löytyy yhtäläisyyksiä, jokaisen tarina on aina omanlaisensa ja ainutlaatuinen.
Työntekijöiden uskallus kohdata lasten ja nuorten kokemuksia, niitä huonojakin, on heidän työnsä keskeisin taito. Mikäli työntekijät ja ammattilaiset sivuuttavat lapset ja nuoret, he jättävät heidät selviytymään yksin rankkojen kokemusten kanssa ja altistavat heidät mahdolliselle kaltoinkohtelulle. Lasten ja nuorten osallisuuden turvaaminen ei saa jäädä sen varaan, että sitä toteutetaan vain, jos siihen sattuu olemaan aikaa tai kiinnostusta. Kyseessä on vakavasti otettava asia, josta huolehtiminen on aikuisten ja ammattilaisten velvollisuus. Tämä velvollisuus on kirjattu niin YK:n lapsen oikeuksien sopimukseen, perustuslakiin kuin lastensuojelulakiinkin. Oikeus osallisuuteen koskee kaikkia lapsia, eikä sille ole annettu ikärajaa. Lastensuojelussa on kyse siitä, että lapsilla on hyvä olla. I barnskyddet är det frågan om att barnet mår bra. Näin totesi eräs alle kouluikäinen huostaanotettu lapsi. Jo pienikin lapsi tiedostaa turvallisuuden merkityksen ja osaa tulkita lastensuojeluun liittyviä kysymyksiä. Tehty selvitystyö osoittaa, että lastensuojelu on ollut hyvän vastakohta. Lastensuojelua on toteutettu periaatteidensa vastaisesti. Jaettujen kipeiden kokemusten jälkeen en voi kuin kunnioittaa sitä rohkeutta ja voimaa, mikä teissä haastatelluissa on. Se on vaatinut paljon, että tuo esiin palan menneisyydestään tehtyjä haastatteluja ja tutkimusta varten. Katsaus vuosiin 1937–1983 tekee näkyväksi ja tunnustaa kaltoinkohtelun sekä sen, missä lastensuojelu ei onnistunut tuottamaan turvallisuutta. Meillä on paljon opittavaa. On opittava, että lastensuojelussa on ennen kaikkea kyse lasten turvallisuudesta. Turvallisuus arjessa syntyy pienistä asioista. Ne ovat toteutuneita tekoja, jotka näkyvät. Ne ovat pieniä, yksilöllisiä ja kohtuullisia merkkejä. Inhimilliset kohtaamiset, kuulluksi ja arvostetuksi tulemisen tunne sekä lapsen ja nuoren tarpeiden täyttäminen luovat turvallisuutta ja antavat toivoa matkalla elämässä eteenpäin. On sääli, että ennen kuin kuullaan nuorta, tarjotaan hänelle jo ratkaisuja. Muistetaan, että lapset ja nuoret kyllä tietävät. Heillä on vastaus turvallisuuteen tai turvattomuuteen liittyviin kysymyksiin. Turvallisuuden merkkejä tulee etsiä ihan joka puolelta. Siksi nyt viimeistään on opittava, että kohdatuksi ja kuulluksi tuleminen ovat turvallisuuden perusedellytyksiä. Karun katsauksen keskellä näen toivoa, valon pilkahduksen siitä, että meidän lavalla olijoiden lastensuojelutaival oli jo turvallisempi. Se on ollut sitä siksi, että menneistä on opittu. Me täällä salissa olemme kaikki yhtä mieltä siitä, että kaltoinkohtelun osalta yksikin tapaus on liikaa. Lastensuojelussa kyse on lasten turvallisuudesta. Siitä, että on hyvä olla. I barnskyddet är det frågan om barnens trygghet. Att barnet mår bra. Pieni hento. Pieni hentotyttö katsoi kylmään pakkaseen ikkunasta, toivoivan lämpöä, läheisyyttä ja päihteetöntä syliä. Halusi pienenä pois, jos vain siivet saisi. Hän tajusi, ettei itse pysty vaikuttamaan, vaan aikuisten sana tässä maailmassa määrää. Vuodet kuluivat, syksyt vaihtui talveen, talvet kesään. Vuosien kuluessa alkoi tyttö itse oirehtimaan kotiolotilannettaan. Oli pimeä syysilta,
Junan valot näkyivät parin metrin päässä. Meinasi tytön elämä loppua. Samalla hetkellä, kun joku olisi sanonut, ei ole aika vielä hyvästien. Aikaa vieri, lopulta tyttö tuli näkyväksi ja kuulluksi, sai vahvoja aikuisia ympärille. Tytöllä alkoi siivet vahvistumaan ja alkoi omaa elämää rakentamaan. Vahvojeni siipieni avulla pystyn lentämään läpi elämän ja poikani elämää suojelemaan. Tatuointini muistuttaa minua läpi elämän siitä, miksi olen tänään tässä. Se muistuttaa jokaista ihmistä, joka siipeäni vahvisti niin, että pystyn turvallisesti lentämään läpi elämän. Vuodesta 1983, johon asti sijaishuollon menneisyyttä selvitettiin, on kulunut tähän päivään mennessä 33 vuotta. Tuona aikana lastensuojelu on kehittynyt parempaan suuntaan. Käymme aktiivista keskustelua esimerkiksi asiakkaiden osallisuudesta, lapsen oikeuksista, läheisten merkityksestä ja kokemusasiantuntijoiden työn tärkeydestä. Kaltoinkohtelu sijaishuollossa ei kuitenkaan ole historiaa. Se on saattanut muuttaa muotoaan. Liian usein saamme kuulla, kuinka törkeästi lastensuojelulakia, lapsen oikeuksien sopimusta ja perustuslakia rikotaan sijaishuollossa olevien nuorten kohdalla. Nuoret kertovat, ettei heitä kuulla tai oteta todesta. Kokemuksiin herätään ja puututaan hitaasti ja jäykästi, valitettavasti joskus ei ollenkaan. Aina ei muisteta, että lastensuojelussa olevat lapset ja nuoret tulevat kasvamaan kansalaisiksi yhteiskuntaamme ja että jokainen passivoiva kokemus tulee vaikuttamaan myös tuleviin sukupolviin. Lastensuojelua kehitetään koko ajan ja moni antaakin kaikkensa paremman huomisen puolesta. Siihen tarvitsemme kuitenkin apua. On aika ryhtyä sanoista tekoihin. Suurten muutoksien äärellä on aika ajoin pysähdyttävä miettimään, olemmeko menossa oikeaan suuntaan. Kaltoinkohtelua ei poisteta eikä estetä pelkästään hyvillä lakipykälillä tai hankkeilla. Siihen tarvitaan lisäksi toimintakulttuurin muutosta, asennekasvatusta ja valvontaa. Lasten suojelusta, niin onnistumisista kuin epäkohdistakin, on pystyttävä puhumaan asioiden oikeilla nimillä. Vain näin voimme alkaa poistamaan asiakkuuden tuomaa leimaa ja häpeää, joka omalta osaltaan voi myös estää kertomasta, mikäli tulee väärin kohdelluksi. Valtiovallan tulee aidosti ottaa sijaishuollon epäkohdat tarkasteluun, kohdata kaltoinkohtelua kokeneita ja lähteä yhdessä tekemään rakenteiden uudistamista. Näin voimme varmistaa, että meidän ei tarvitse 20 vuoden kuluttua olla uudestaan Finlandia-talolla kuulemassa valtiovallan anteeksipyyntöä, koska asioihin ei puututtu eikä mikään muuttunut. Seuraavaksi kuulemme valtiovallan anteeksipyynnön, jonka meille tulee esittämään perhe- ja peruspalveluministeri Juha Rehula. Arvoisa yleisö, naiset ja miehet, kiitos siitä, että teidän ansiostanne tämä tilaisuus on järjestetty. Kiitos siitä, että te olette halunneet omalla esimerkillänne, omalla osastanne elämää jakaa myös muille tavalla, jossa on ollut
vähintäänkin toive, mutta myös usko ja luottamus siihen, että asiat voivat muuttua. Seison täällä edessänne riisuttuna. Kaikki se, mitä minun pitäisi sanoa ja pitää sanoa, on jo sanottu useamman kerran. Tiedän, että symboleilla on merkitystä. Tiedän, että esimerkkeillä on merkitystä. Te kaikki, jotka olette osallistuneet sen työn mahdollistamiseen, jonka yksi etappi on tänään, te olette olleet esimerkkejä. Symboleilla ja esimerkkeillä on merkitystä. Meillä jokaisella on yksi ja ainoa elämä. Veikko Lavion pukenut ihmiselämän se muun muassa seuraavilla sanoilla. Jokainen ihminen on laulun arvoinen. Jokainen elämä on tärkeä. Jokainen ihminen vain elää hetken sen, minkä kohtalo on hälle määräävä. Tuo kohtalo on joskus julma. Se on joskus jotain sellaista, jota ihmisjärki ei ymmärrä, jotain sellaista, jota ei voi eikä edes kannata yrittää selittää. Kiitos Marja sinulle. Kiitos Marja sinulle siitä, että mahdollistit niiden sanojen, jotka ovat olleet vaimennettuja, jotka ovat olleet piilossa, niiden sanojen julkitulon. Politiikassa, päätöksenteossa joudutaan tekemään ratkaisuja. Päätökset ovat usein pykäliä, kirjaimia, numeroita, mutta kaiken tuon takana on aina ääni, puhe, joka muuttuu teoiksi. Kiitos Marja, että olet mahdollistanut omalla työlläsi sen, että vaiettu on muuttunut äänen muotoon. Kiitos teille kaikille, jotka olette osallistuneet tähän tutkimustyöhön. Te olette olleet niitä rohkeita, jotka olette halunneet kertoa sen, mitä te olette kokeneet. Olen saanut viime päivinä, viime kuukausina paljon palautetta. Palautetta, jota olen rivi riviltä ja sana sanalta lukenut. Tuo palaute kertoo siitä, että on koettu se oma viesti niin tärkeäksi, että on, ja sanon, että jopa uskallettu ministerille asti se suoraan saattaa. Kiitos tästä palautteesta. Kiitos tästä juhlasta kaikille teille, jotka olette osaltanne olleet rakentamassa tätä hetkeä, jossa minulla on riisuttu olo. Kiitos Mikko Harju laulun sanoista, joissa oli läsnä rakkaus ja huolenpito. Kiitos professori Pirkko Markkola niin henkilökohtaisesta panoksesta kuin tutkijaryhmälle siitä, että meillä on tieteellisestä näkökulmasta korkeatasoinen tutkimustyö. Tutkimustyö, joka antaa omalta osaltaan osviittaa sille lastensuojelutyön kehittämiselle, jota paraikaa ollaan eteenpäin viemässä. Toni Mäkinen, olet luonut minulle paineet. Kiitos siitä. Ymmärrän aina vaan paremmin,
miksi olet jo etukäteen sanonut julkisuuteen sen, mitä olet sanonut. Odotan vastaustasi. Mutta ymmärrän tuon oman lapsuutesi ja nuoruutesi avaamisen kautta entistäkin paremmin, mitä tarkoitat sillä, että onko sydän mukana. Meillä on elämässämme itse kullakin erilaisia rooleja ja erilaisia tehtäviä. Mutta se, että onko sydän mukana, kyllä sen aistii ja kokee. Mitä kovempi paikka, sen alastomampi ja riisutumpi olo on. Ja se sekä näkyy että kuuluu, onko sydän mukana. Maria-Kaisa Aulan puheenvuoro tässä tilaisuudessa on osa kokonaisuutta, jonka tehtävänä oli kertoa, mitä yritetään tehdä, jotta se, mitä on tapahtunut, ei enää koskaan toistuisi. Voi sanoa, että ministerinä minulla on kovat odotukset, mutta se, mitä odotuksia minulla on, se on vähempi merkityksistä. Suomalaiset lapset ja nuoret ansaitsevat parempaa niiden resurssien puitteissa, jotka meillä käytössämme on. Kiitos Anni, Niina, Minna, Helena, Pipsa ja Sami. Totesin kolmannen teistä puheenvuoroa käyttäessänne vieressäni istuneelle rouvalle. Eihän minulle jää enää mitään puhuttavaa. Te puitte osaltanne sanoiksi sitä, mistä tässä kaikessa on kysymys. Sinikka Sokka, taiteilija, ammattitaito ja osaaminen. Kiitos siitä, että se on tässä tilaisuudessa läsnä. Hyvät kuulijat, lastensuojelun menneisyyttä koskeva tutkimusraportti kokosi meidät yhteiskuntana mukaan matkalle, jonka tähänastinen tila on ollut hiljaisuus. Hiljaisuus on ympäröinyt niitä asioita, jotka ovat nyt tekstin muodossa. Kyse on matkasta, jossa päämäärä pitää olla selkeä, jotta sinne voidaan päästä. Hiljaisuudella matka ei paljon taitu. Hiljaisuus on ihan liian usein totuuden vastakohta. Hiljaisuus vaientaa tapahtuneet vääryydet, se kätkee kärsimyksen ja peittää väärintekijöiden jäljet. Suomalaisessa lastensuojelussa hiljaisuuden aika pitää olla ohi. Lasta on kuultava. Tämän tilaisuuden historiajälki ulottuu vuoteen 1937. Omalta osaltani historiajälki lastensuojeluun on vuodelta 2006 tai vuosilta 2006-2007, jolloin silloinen peruspalveluministeri esitteli eduskunnalle uuden lastensuojelulain, joka on ollut voimassa vuodesta 2008 lähtien. Laissa, jossa on aina korjaamisen varaa, laissa on yksi ydin, ja se on se, että lasta on kuultava. Jokainen tarina, jokainen viesti pitää kyetä ottamaan vakavasti. Me seisomme yhteiskuntana rujojenkin tosiasioiden sellaisen totuuden äärellä, josta on eikä pidä voida kääntää katsetta pois. Kukaan ei voi sanoa, että näitä kärsimyksiä ja vääryyksiä, joita te olette kohdanneet, ettei niitä olisi tapahtunut.
aivan liian pitkä hiljaisuuden kausi on päättynyt. Meidän on kyettävä menemään eteenpäin. Totuuden jälkeen yhteiskunnan, valtion, sen instituutioiden, poliittisten päättäjien, meidän kaikkien velvollisuutena on kohdata teidät, joilla on jokaisella se oma ainutlaatuinen elämänne ja tarinanne mukananne. Kohdata teidät, joilla on kärsimystä, pelkoa ja väkivaltaa taustallanne. Teidän äänenne on läsnä. Yksi teistä on sanonut toivovansa, sitaatti, tämä asia saisi joskus edes jonkunlaisen selityksen ja päätepisteen, vaikkei ikäviä muistoja voikaan poistaa, sitaatti päättyy. Tämän kaltaiseen päätepisteeseen te kaikki olette oikeutettuja. Jokainen lapsi ansaitsee saada osakseen huolenpidon, suojelun ja toisen ihmisen välittämisen ja rakkauden. Menneisyyden tapahtumat ovat toki aina sidoksissa aikaansa, mutta ei se voi tarkoittaa sitä, että ne pyyhkiytyisivät tai pyyhittäisiin pois. Te olette kokeneet nöyryyttämistä, alistamista, pilkkaamista. Tämä tarkoittaa sitä, että yhteiskunta on epäonnistunut. Arvoisa yleisö, lastensuojelun menneisyyttä koskevaa selvitystä varten haastateltujen äänet, ne haastateltujen äänet, joilla palattiin omaan lapsuuden kipeimpiin hetkiin, ovat jättäneet minuunkin pysyvän jäljen. Vaikkei sillä, miltä minusta juuri nyt tuntuu, ole varmaankaan kovin suurta merkitystä, voin sanoa, että totesin, kun läksin kotoa, tämä on tähän mennessä työurani, työhistoriani rankin päivä. Lapsen oikeuksien päivä. Jokainen lyhytkin sitaatti sisältää suuren ja syvän tarinan, osan elämää. Viestejä, tekstejä, kirjeitä piti lukea rivi kerrallaan. Tekstit, palautteet laittavat hiljaiseksi. Raportti, joka on tutkimustyön pohjalta syntynyt, sukeltaa syvälle ihmismielen pimeimpiinkin nurkkiin ja sanoittaa pahuutta, tekoja, jotka ovat epäinhimillisiä lapsen silmin nähtynä. Voiko ihminen todella tehdä näin toiselle ihmiselle? Olen kysynyt tätä usein itseltäni viime viikkojenkin aikana. Annan suuren arvon jokaiselle oman kokemuksensa avanneelle, kaltoinkohtelua kokeneelle vuosikymmenten varrella. Tänään pitää ymmärtää heitäkin, jotka eivät vieläkään pysty puhumaan, jotka eivät vieläkään ole riittävän rohkeita kertomaan omista kokemuksistaan. Toivottavasti nyt haastatellut, nyt itsensä avanneet ja avautuneet omista kokemuksistaan avautuneet voivat olla rohkaisijoita niille, jotka eivät ole vielä omaa tarinaansa kyenneet kertomaan. Arvoisat kuulijat, monet teistä ovat lähestyneet minua. Olen saamastani palautteesta kiitollinen. Tänään seison edessänne ja haluan kertoa teille, että viestinne on kuultu. Pitkä hiljaisuuden aika on ohi. Yhteiskuntana me kannamme vastuun siitä, mitä teille on tapahtunut.
perhe- ja peruspalveluministerinä Suomen valtion ja yhteiskunnan puolesta. Kaikille lastensuojelun sijaishuollossa kaltoin kohdelluille syvä, vilpitön anteeksipyyntö. Anteeksi. Jokainen lapsi ja nuori on oikeutettu turvaan, huolenpitoon, arvostukseen ja rakkauteen. Teidän kohdallanne nämä oikeudet eivät ole toteutuneet. Teidän hätänne, huolenne ja surunne, sitä ei ole kuultu tai, mikä vielä pahempaa, ei ole uskottu. Valvontakin on pettänyt. Ei ole ollut tarpeeksi rohkeita, viisaita aikuisia, jotka olisivat astuneet hyvän puolelle. Teitä on kohdeltu syvästi loukkaavasti ja vahingoittavasti. On kyse suomalaisen yhteiskunnan häpeästä ja epäonnistumisesta. Ärade uhörare. Många av er har kontakt mig kring denna fråga och det är jag ytterst tacksamma för. Idag står jag här inför er och vill säga er att vi har hört ert budskap. Den långa tystnaden är nu över. Som samhälle bär vi vårt ansvar för det som ni har fått utstå. I egenskap av familje- och omsorgsminister vill jag på den finska staten och det finländska samhällets vägnar framföra min djupa och uppriktiga ursäkt till alla dem som utsätts för vanvård när de varit placerade inom barnsyttets vård utom hemmet. Arvoisa yleisö, naiset ja miehet, tänään on jo kysytty, miten tästä eteenpäin, miten matka jatkuu. Meillä on ja tulee olemaan lainsäädäntö, jossa on tarkastamisen ja tarkastelun varaa. Meillä käytetään euroja, henkilöresursseja, merkittävä määrä lastensuojeluun on käytetty ja tullaan käyttämään. Meillä on paljon puhuttuja, toimivia ja hyviä käytäntöjä, joita yritetään Maria-Kaisa Aulan ohjausryhmän johdolla viedä toiminnan käytännön tasolle. Yksikään laki, yksikään euro, yksikään organisaatiokaavia tai toimenpidekokonaisuus ei ole totta, ellemme me ihmiset välitä toinen toisistamme, huolehdi toinen toisistamme ja kulje sillä yhteisellä matkalla, joka meillä kullakin on. Ja mikä tärkeintä, ja erityisesti lasten kohdalla, on se, että me kuulemme ja kuuntelemme, mitä lapsillamme on sanottu. Valtiolla on tässä oma roolinsa, maan hallituksella oma roolinsa ja vastuunsa. Jokaisella lastensuojelun piirissä työskentelevällä on oma tehtävänsä. Muistaa muistuttaa ja huolehtia siitä, että meillä on aikaa, me välitämme, me olemme mukana. Kun rakennamme lastensuojelun tulevaisuutta, on yksi tärkeimmistä tehtävistä se, että lapsen ääntä varmasti kuullaan. On varmistettava, että kokemukset ja pienetkin asiat
kuten se leegon päälle astuminen. Että sille on aikaa käsitellä sitä ja purkaa niitä lapsen omia tuntoja. Vain täten me mahdollistamme sen parhaalla tavalla, ettei kaltoinkohtelu lastensuojelussa enää toistuisi ja toteutuisi. Jokainen ihminen on laulun arvoinen. Jokainen elämä on tärkeä. Jokainen viesti, joka mahdollistaa sen, että muutos voi tapahtua, on tärkeä. Lapsen oikeuksien toteutuminen on meidän aikuisten asia. Meidän on siitä huolehdittava. Meidän on opittava virheistämme, myönnettävä ne, puhuttava niistä ääneen ja tehtävä muutoksia matkalla eteenpäin. Meidän on voitava varmistaa, ettei näin kävisi enää koskaan. Kaikki lapset maailman, kerjäläisen tai pohatan. Samat leikit niillä on, samat aiheet ahdingon. Syntyypä kylmään tai lämpimään, kyllikseen syö tai on nälissään. Orjan lapset tai herrojen, lapsia ovat ne kaikkien. Sen kadottaa kasvaessaan. Lapset syntyy maailmaan, taikavoima hallussaan. Valtakunta suunnaton, kummilahja lasten on. Ruohon ja linnun elämää, tajuton muisto siitä jää. Minkä tiesi syntyissään, vaan se häipyy hämärään. Sen kadottaa kasvaessaan. Vain lapset pystyvät lentämään, heillä on avaimet käsissään. Jos oven avaa, voi kurkistaa ihmeelliseen maailmaan. Rakkauden lapset tai rakastelun, yhdentekevää, sinun tai mun. Kaikilla on sama oikeus. Kaikille kuuluu rakkaus. Kaikki lapset maailman, kerjäläisen tai pohatan. Samat leikit niillä on, samat aiheet ahdingon. Orjan lapset tai herrojen, lapsia ovat ne kaikkien. Kaikilla on sama oikeus. Kaikille kuuluu rakkaus. Ja päätämme tämän sydämellisen lämpimän tilaisuuden vielä Mikko Harjun tekemään kappaleeseen Mä olen tässä. Sua varten, sua aina suojelen, kun murhat koittaa meitä voittaa, vierelläsi taistelen. Mä olen tässä, en pyrättä, vaikka vuoret saatuttaa, jos sä tahdon. Niin mä tahdon, niin mä tahdon. Tartu käteen, niin mennään, lennetään läpi vuosien. Tuulen lailla sinun kanssa, kevyesti kuin höyden. Sua varten,
pelkäämättä, ei kohta ihmisen. Jos sä tahdon, niin mä tahdon, niin mä tahdon. Tartu käteen, niin mennään, lennetään läpi vuosien. Tuulen lailla sinun kanssa kevyesti kuin heinen. Sulle silmään, niin mennään, lennetään yli vuoren. Samaan tahtiin sinun kanssa sydämeen on luotu kulkemaan. Sinun takerruu. Enkä koskaan irti päästä, vaan olen aina sun. Mä haluan vielä tähän lopuksi sanoa, että mä oon vieläkin semmoinen ihan pieni poika. Mä haluan astua siihen aikuisuuteen. Mä pyydän pienenä poikana, älkää unohtako tätä tutkimusta. Älkää jättäkö sitä pölyttymään minnekään. Tehkää siitä semmoinen koulukirja, jota kaikki oikeasti lukee. Ei saa enää tapahtua tällaisia. Oikeasti tutkikaa sitä sydämellä, käykää läpi. Älkää antako sen pölyyntyä. Kiitos. Kiitoksia. Sydämellinen kiitos kaikille teille, että osallistuitte tähän tilaisuuteen. Puhujille, yleisölle, kokemusasiantuntijoille, professoreille, kaikille meille. Ja hyvää kotimatkaa sydän edellä. Kiitoksia. Nyt voi lähteä.